sotureista ja käydään uljain taistelu, jossa toinen kylä saa johtaa toista kylää ryöstöretkillä. Sekä, mikä tärkeintä, pilkata toista illasta iltaan luvan kanssa. Hys! Kuten näette, Mäskälän uljaat soturit voivat ottaa rennosti tässä helteessä. Meillä ei ole mitään hätää, nimittäin tänä vuonna meillä on ässä hihassamme. Ja voitto on siksi taattu. Jotenkin ilma on ihan raikas, kun täällä ei ole sellaista rastilan mädäntynyttä tuoksua. Kuka se on? Noidan nuoli. Osui oikeaan paikkaan. Kuten huomaatte, Mäskälän Vauraankylän varusteet. Ne ovat kiiltävää kypärää, loistavaa miekkaa, aivan upeita turkiksia, upeat kilvet. Meillä ei ole rahasta pulaa ja siksipä meidän on hieno tanssahdella tällä areenalla. Ja minä luulen, että Rastilan kyllä on pelästynyt, kun heitä ei kuulu. Mutta eipä se mitään, kyllä minuakin pelottaisi Rastilan puolella. Pontti tutisisi ja kyyneleet valuisivat. Nimenomaan raikas kesän tuoksu, ihana keskikesän aurinko, yötön yö, kaikki on hyvin ja kaikki oli hyvin. Mädäntynyt lemu ilmestyi nenääni. Halutaan nähdä vertaa! Erik! Ingrid! Minä luulin, että tämä on sovittu. Meillä ei ole mitään taisteltavaa, vaan annatte suoraan armollisen luovutusvoiton. Teidän viestilintunne saavutti meidät päivän jäljessä, mutta tässä nyt olemme, eikä meidän pitänyt ottaa viimeistä kertaa yhteen. Niin, joka kerta. Mutta teidän porukkalle näyttää kovinkin lupsakalta ja laiskanpuskealta siihen nähden, että kutsuitte meidät taistelemaan. Kyllä, mutta kun tämä taistelu on käyty silmän räpäyksissä, nimittäin tällä kertaa minä sinua askeleen edellä. Se olisikin ensimmäistä kertaa. En malta odottaa, että näe mistä on kysymys. Mutta vielä viimeisen kerran voin tarjota sinulle mahdollisuuden. Vedä lemuava sakkisi hiiteen täältä, jätä kenttä meille, niin meillä kaikilla on mukava kesä. Sinä, mätimaha, haistelet meidän lemuamme ja haukut meitä. Vanaja on tuolla suunnassa, missä voitte käydä pesulla. Me heitämme teidät, vanajat, kun tämä päivä on päättynyt. Knut, näytä. Kumpia näyttää, niin se on kaapinpaikka. Juuri näin. Siitä löytyy kaapinpaikka. Verta nenästä. Vanha virsi, Ingrid. Mäskälän puolen soturi. Kotiseeko puntti vai mistä on kysymys?
täysin reilu kaksintaistelu. Te aloititte. Aivan juuri. Yleensä kaksintaistelut käydään kunniallisesti ja niijateen ja kunnioittajan vastustajan, sieltä tullaan selkäänpäin. Sano nyt, että sinulla on vielä jotain muutakin kierroa takataskussasi. No jos vaadit, katsotaan. Otetaan jouset esiin! Aivan! Minä luulen, että sovimme, että jouset eivät kuulu tähän taisteluun. Sinä voit sopia mitä lystäät keskenäsi, mutta me teemme niin kuin me teemme. Missä teidän jousenne? Me emme tarvitse jousia. Meillä on pilvet. Meillä on huljas kaksoiskilpimuuri, josta mikään ei pääse lävitse. Sä olet varmaan, että teemme perustarkastuksen tälle teidän muurillenne. Olisihan se surkia, jos nuolemme läpäisisi sen vain teidän oman virheiden vuoksi. Kuten näet, ei ole aukkoja. En tiedä lähtisiinkö vesille tuolla paatilla. Vai keksittekö juuri siikille? Mikä? Kuten huomaavat, se on uljaista uljain. Aivan. Saamme saavistuttu toispuoleinen täältä katsottuna. Ette osunut! Lelele! Melkein osu hiusrajaan! Pysy juuri siinä vielä hetki! Mitä? Pysy juuri siinä vielä hetki! No. Popko, pääseekö sisään? Minusta tuntuu! No, talteen! Kuten sanoin, meillä on uljaat pilvet, meillä on uljas linja. Ja me taistelemme linjasta teidän linjanne vastaan. Linjassa! Selvä! Linjassa! Kaikki kerralla toisiaan vastaan. Kuten legendat kertovat, kun linja on tarpeeksi tiivis, vaikka vierustoverisi päätyisi Valhallaan, hän ei putoa kelkasta, vaan pysyy mukana viimeiseen hengenvetoon asti. Iloista tietää, että koko teidän porukkanne pääsee kerralla retkelle sinne. Näyttäkää niille. Työntäkää ne valejaan! Kaatakaa ne kumoon! Sieltä tuli huuto kuolemaan asti! Ei saistella! Näyttäkää naskella, työntäkää ne haisevat tiedot luuriukset kohti polajaa, minne he kuuluvat. Näyttäkää niille kunniaa, sitä ne kaipaavat! Päästäkää heidät pahasta ja Valhallan pitoihin! Minusta on epäreilua, että täällä on liikaa kahta vastaan, 3 vastaan. No, kohtaa vähän vähempää vastaan. Kuten näet, meillä on isot ja pitkät aseet, joilla yltää kauas. Teillä! Ja kyllä. Huomaat, niin... Onko siellä punaiset naamat vilkkuvat? Minusta näyttää, että voittaja on kiistattomasti Rastila! Ei, kun tämä näin menee. Soturit olette ylös nousseet. Kovasti te välttelette sitä Valhallan pitopöytää. Valhallan pidot odottavat jokaista soturia, joka kunniallisesti tällä soturikentällä kaatuu ja vie toverinsa mukana. Mutta eikö vielä se ei ole johti se teitä hetki. kaikkia kunniallisia meskeläisiä? Ja minusta tuntuu, että koska tuo linja nyt oli tällainen räpellys, niin käydään ase-esittely, jossa yksittäiset taistelijat näyttävät oman taitonsa jokaisen aseen kohdalla. Olette nähneet teidän niin kutsutut taitonne. Onko niitä pakko karttusilla vielä edessä? On, koska meillä on valkas kylä.
Ja meillä on upea kylä, jolta löytyy miekkoja enemmän kuin lupassa. Niin te haluatte pröystäillä, olisit heti sanonut. Kyllä. Ja miekot! Tulkaa esiin ja näyttäkää kiiltävät teränne. Tuo miekka on upea ase. Nykyarvossa se on omakotitalon hahmoinen. Terästä, upeaa, viiltävää, murskaavaa voimaa. Yhden käden miekka. Tuo miekka on niin arvokas, että se kulki soturin mukana aina hautaan asti. Ja kerran käytettiin hyödyksi, josta kerron myös myöhemmin. Sillä on helppo viiltää, päästä läpi ja kuten huomaatte rengaspanssarit. Ne suojaavat viiloilta, mutta eivät suorita pistoilta. Huomaat varmaan, että meilläkin on omat miekkamme. En tiedä kannataako sillä niin leveillä. Minusta tuntuu, että nuo näyttävät meidän miekoilta, jotka te olette ryöstäneet meiltä. Kuten sanoin, meilläkin on miekkamme. Pieni tekninen häiriö täällä eräällä soturilla. Kengennauhat auki, varovasti. Silloin aikaa, kun te sijoitti niitä sotkuisia. Ei vaan täällä meillä on upea nilkkanäytös. Noniin, hei nyt! Nyt olisi maalitaulua siinä. Tätä voisi kuvailla julkeaksi sentään valmistareita. Mutta näytä sille rastilannaiselle. Rastila! Rastila! Sano väärä sana. Mäskälä ja antakaa hurraukset Mäskälä Soturille! Aloittakin kuulta aikaisemmin ensi kerralla. Voitko siivota teidän roskanne pois tästä kentältä? Soturit, noskaa ylös. En paimin pidä tuoda juuri minä tuota teidän miekkataitoanne. Näytetään mitä meiltä löytyy. Kerrotaan mistä on kysymys, kun otetaan esiin keihäät! Keihäät! Kun te prömstäilette niillä kalliilla miekoillanne, meillä on jotain mikä on tehokasta, käytännöllistä ja ennen kaikkea kustannustehokasta. Keihäissä on pitkäpuinen varsi. Jos se vie rikki, se on helppo korvata. Siinä on pieni osa metallia, mutta se pieni osa on sitäkin tärkeämpi. Se on juuri se, joka läpäisee kenties vastustajan kilven, joka ylettää pitkältä vastustajan sisuksiin. Ja toimii näköjään myös tanssitaitojen esittelyarenana. Kyllä, eikö tultu tanko vai miten se meni? Minusta tuo näyttää mennään hammastikulta. Joo, kyllä sillä vuodenpeikon hampaankoloon menee. Hei! Tuo nyt oli aika törkeää! Hän ei ole valmis vastaantamaan iskuja! Toimii myös lähitaisteluaseena, kuten huomaa. No, meillä nyt on Rastila ja Mäskälän keihäät vastakkain. Otetaan siis kunnolla huutoa! Rastila! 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 Mäskälä! Rastila! Mäskälä! Rastila! Mäskälä! Rastila! Minä! Sitä voisi sanoa jo voimasanaksi. Soturit, nouskaa ylös. Joko piisaa, Ingrid? Ei. Kuten sanoin, jos miekka hajoaa, katkeaa tai muuten murtuu, ei sitä pois heitetä. Siitä tehdään väkipuukko seas, joka kulkee tässä edellä tai takana ja on aivan loistava lähitaisteluase. Tämä teidän kuuluisa voiveitsi. Kunnioita meidän aseitamme vähän enemmän. Tämä teidän kunnioitettu voiveitsenne, anteeksi. Tämä kuuluu oikein tänne meidän kulttuuriin. Puukkohippailuksikin voidaan sanoa. Mutta seaks tosiaan kulkee tuossa vyöllä ja on aivan loistava lähitaisteluase. Varsinkin jos keihäällä tai muulla päästään lähelle. Sillä on hyvä viimeistellä vastustaja ja saattaa hänet Valhallan majoille. Muistat varmaan, että Rastila voittaja ei tarvinnut keihäänsä voi mitään muuta. Mäskälä ja Rastila jälleen vastakkain. Annetaanko teille tilaisuus huutaa? Ei. Hei! Menee perille yhdestä kisivalluksesta! Hän piti huolta, että hänen soturiystävänsä pääsee varmasti Valhallan pitoihin. Mitä sinä pidät huolta, että hän ei varmasti pääse sinne, koska varmaan sanot taas? Nouskaa ylös.
Ei tule mitään, ei tule mitään. Annetaan lisää pataa mäskälille. Meitä löytyy myös jotain muuta, jotain yhtä tehokasta kuin keihäät, mutta sellaista, mitä jokainen viikinki on käsitellyt pienestä nulikasta asti. Näytetään pikkukirveet! No niin pieniä, ettei niitä näe. Oi, se on juuri tappava osuus siitä. Sitä ei näe ennen kuin on liian myöhäistä. Tällaista on jokainen viikinki tottunut käsittelemään mukulasta asti. Sillä hoidetaan jokapäiväisiä askareita ja sen lisäksi toimii erinomaisena taisteluvälineenä. Sillä voi koukata edestä pois vastustajan kilven, jos sellainen tulee eteen. Ja sitten siihen saa pakattua julmaa voimaa, kun sitä käsittelee oikein ja tottuneesti. Tarkoitatko tuon tölkin avulla? Miksei? Tässä kohtaa näyttää olevan pelkkää mäskää hopeaa kentällä, joten ei voi hurrata sitä, että meidän populaatioiden pienenee. Ei todellakaan, vaan nyt hurrataan kunniakkaan soturi edestä. Mäskälä! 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 Miksi sinä kuule vähän laskelaa? Hyvä kysymys, en tiedä. Hurratkaa Mäskälän uljalle soturille! Ainoa mitä mäskälän soturi on saanut aikaan on teurastaa muut mäskälät pois kentältä. Ei, kun hän luottaa minuun. Soturit nostaa ylös. Alkaa tämä edestakäisen viivottaminen vähän maistua puulta. Oletko kuullut jostain, että uudelleen käynnistäminen parantaa tehokkuutta? Minä tiedän, että tuo teidän pikkukirveenne on tietysti hyvä kurkinalaaja, mutta meilläpä on 2 käden kirves Teinäks, viikinkiaikainen konekivääri. No niin, haiskahtaa kompensaatiota minun silmään. Tuossa on murskaavaa voimaa, sillä saa loistavaa etäisyyttä. Ja legendat kertovat, että yksi soturi on puolustanut yhtä siltaa 2 käden kirveellä satoja ja satoja muita sotureita vastaan. Sillä läpäistään kilpi, sillä murskataan kallo ja sillä viiletään auki vastustajan selkä. Minusta tuntuu, että täällä nyt on enemmänkin teknisiä ongelmia. Siellä on monet jengit sotussa näköjään. Helposti Ratsun kentälle. Minun täytyy käydä täällä tämmönen käsityöopetuskurssi näköjään. Onko teitä jäänyt rättikäsät väliin, Mäskälä? En tiedä. En ole huomannut, että meillä olisi kellään pettänyt tekstiilihuolto tänään. Sieltä löytyy Tämä on tällainen. kohde kirveen terälle. Mutta huomaatko, hän ei ole julkea näitä nilkkaa täällä. Oh, mistä se piiloo äkkiä? Kuten näette, kankaat ovat kauniita ja uljaita ja meillä on vielä viimeinen ottelu. Siellä hän odottaa vuoroa paljon säärin. No, se oli kyllä kaunista. Viimeinen ulja soturi tällä upealla aseella, jota myöskin tapparaksi kutsutaan. No niin, näyttäkääs nyt sitten. Kieltämättä! Kohtuullisen vaikuttavaa! Hän on voittajamme! Uljaat soturit nostaa vielä ylös. Eiköhän se riitä, Ingrid, tältä päivältä? Ei. Tämä on se kohta, kun sinä olet aina minulle, että voi Ingrid, kun ei meillä ole vielä käyty kaikki aseet läpi. Meillä on aina yksi ase mukana, jota me joudumme pelkäämään. Mutta tänä vuonna minä olin askeleen edempänä. Tuokaa se esiin. Se jumalten ase. Mitä? Se ultimaattinen ase. Se, jonka me olemme ottaneet huostaamme turvaan teitä julkeilta, rosvoilta. Miksi se on tuolla? Koska me veimme sen teiltä ihan vain siksi, että me olemme joka vuosi pelänneet. Nyt soturit eteen! Tuokkaa tohoturinne puntit tutisemaan. Nimittäin täällä on meidän ultimaattinen, voimakkain jumalilla saatu ase, jota jokainen viikinki pelkää painajaisissaan. Kyllä. No, nyt kyllä tontti putisee. Missä se on? Voi! Missä se on? Ingrid! Sait aivan uuden sävyyn. En tiedä, että noin kalpeaksi voi kukaan mennä. Mitä? No! 3 soturia!
Ei tämä näin pitänyt mennä! Minä arvaan, että me pimeydessä teidän porukkaanne ryöstäjät ovat ehkä sotkeneet 2 laatikkoa keskenään. Minä en tiennyt, että te osaatte kirjoittaa! Minä en tiennyt, että te osaatte lukea! Jos kun me pidämme ultimaattiset asettaa aivan sikapyykkitorja mielessä. Ei ole totta! Sinä sekin julkea! Ja kuten sanoin, on vielä yksi ase! Se ultimaattinen ase, jota jokainen viikinki pelkää! Ja lapsesta asti! Nyt kannattaa peittää pienempiä silmät, jota ei kukaan halua nähdä! Kukaan ei halua kantaa tätä kannattavaa paineesta! Koko loppuelämänsä! Food beyond stopping! Tää on julkeita! Kavalita! Sulje säkkiä pois, mutta huoletaan vielä! Labobo! Labobo! Nyt jäkkä säkkiä pois! Äkkiä takaisin telkien taakse! Ingrid, sehän meni oikein nätisti. Teillä on mukavasti raatoja vietäväksi ja varmaan paljon hommaa hautajasjärjestelyssä. Päästäkää meidät kentälle ja painokaa Jorma. He vihdoinkin kunniallisesti suojasivat muita sotureita. Nouskaa ylös! Nouskaa ylös! Te olette kunnianne ansainneet. He ovat sotureista ulimmat. Ja sinä olet kirkosta kirkoin. Mätin maha. Sellainen haiseva rotta. Sinä vanha kupinen kurttukerttu. Olipas siinä kovea pilkkasana. Eikö mä ollutkin? Niin, minä kysyin sinulta kysymyksen, joko piisaa vai annetaanko vielä veden valua nenästä? Ei todellakaan. Me otamme linjan! Otetaan linja! Minä elävästi muistan, miten viime linja päättyi, Ingrid, mutta sinä haluat siitä toistoa, niin mikäs siinä? Teillä oli vain monkan tuuria. Meillä on Rastilan kierrot keinot. Kyllä te sen tiedätte. Nimenomaan. Mutta meilläpä on täysin suora rivi valmiina taistoon. Ei kävisi voittimaan meidänkään riviämme. Soturit, olette ylöskuussa. Tai sitten ei. Minua huvittaa, että sinulla ei ole tätä taitoa, mutta kutsut itseäsi silti noidaksi. Joudun siivoamaan sinulle sotkusta. Minun mielestäni sinä aiheutat minun sotkusta. Minusta tuntuu, että et osaa arvostaa arvokkaimpia soturin taistelutaitoja ja myöskin tiettyä etikettiä, joten me näytämme teille. Me näytämme teille, mitä tarkoittaa kunnia. Me olemme nähneet kuinka monta kertaa Ingrid sitä ei tarvitse näyttää jälleen. Kyllä, me näytämme kunniallisen sirkkelin. No niin, jos joku haluaa käydä hakemassa välipalaa tai juottava, nyt on loistava hetki, että menetä yhtikäs mitään. Suu suppuun ja kuuntele, kun arvokkaammat taidot tulevat esille. Soturit asettuvat rinkiin.
Aseet keskelle ja he huutavat yhtä aikaa kunniallisesti. Sen jälkeen he kilauttavat aseensa vastakkain, ottavat taisteluparin ja taistelevat keskenään. Jos jollakulla ei ole taisteluparia, hän odottaa omaa vuoroaan, eikä hyökkää selkään. Tällä ei ole siis mitään tekemistä minkään maailman todellisen taistelun kanssa. Tässä on oma arvokkuus pelissä. Kukaan viikinki ei voisi arvostaa itseänsä pidoissa, jos hän on saattanut toverinsa vallallaan hienosti huijaamalla, mutta me emme arvosta sitä. Me arvostamme aseitamme, me arvostamme varusteitamme ja me arvostamme tovereitamme. Siksi me käytämme etiketin mukaisia taistelukeinoja ja harjoittelemme loppuun asti. Siinä olikin avainsana harjoittelette. Tämä on nimenomaan harjoitusta. Tällä ei ole mitään tekemistä varsinaisen sotatilanteen tai taistelun tuloksena kanssa. Ei tämä vastaa todellista mittelyä, Ingrid. Mutta jos sotatilanteessa sinulla ei ole vastustajaa, niin eikö ole parempi odottaa, kun hyökätä suoraan surman suuhun? Siinä tapauksessa, että kaikki muut ovat samaa mieltä. Mutta veikkaanpa, että kun on elämä ja kuolema kyseessä, niin siinä ei paljon odotella. Meillä on täällä jäljellä vielä keihästä. Kyllä, odottaa kauniisti vuoroa, siis oikein, juuri niin kuin kuuluu. Meillä on 2 taistelijaparia vielä jäljellä. Ingrid, täällä nukutaan ja voidaanko jatkaa tätä vähän nopeammin? Minä en hoputa meidän sotureitamme. Ruoho kasvaa, maali kuivuu, Okei. Mäskälä harjoittelee. Mitä näitä nyt on? Mitä se vauhtia nyt sitten toimitaan? Noniin, ja nyt viimeiset soturit vastakkain. Kannustetaan Mäskälä ennenaikaisen hautaan. Arvon isku meille kaikille. Meillä on sirkkelin voittaja! Antakaa suosiotanne! Onneksi olkoon. Kiitos kun taistelitte ja saatitte toverinne myös pitoihin, mutta tulkaa vielä luoksemme. Soturit olette ylösnoussa. Ja korjatkaa luuna, niin näytetään mitä todellinen taistelu on. Näytetään se toinen, näytetään se oikea, kunniaton sirkkeli. Haluan huomauttaa, että se on huijareiden sirkkeli. Se on kunniaton sirkkeli, mutta sitä ei pidä sen takia tuomita tai halveksua. Se vastaa todellista taistelutannetta. Siinä tehdään mitä tarvitsee tehdä, että oma henki säilyy ja voitto on varma. Soturit näyttävät aseensa ja huutavat kunniattomasti. Ja sen jälkeen mikään ei ole kielletty. Juuri niin, vastalalaista. Täällä ei oteta vuoronumeroita tai odota kauniisti. Täällä liittoudutaan hyödyllisten liittolaisten kanssa. Ja lopulta puukotetaan toverina selkään. Se on hölmö, joka jättää tekemättä sen. Lapsesta asti kulkenut ystäväsi. Häntäkö sinä olet valmis puukottamaan selkään, jos Niin hänkin minua! Eikä siinä ole silloin mitään hävettävää. Kunnioitetaan kenties, mutta huomaatko, miten valtavan tehokasta? Siinä ajassa, kun te olitte tuskin saaneet miekkoja tupista, me olemme jo siivoneet koko kentän. Minusta on vaikea päättää, että kuka täällä on arvokkaasti voittaja. Hän se on! Tai hän! Siellä on joku vielä pystyssä. Katsotaan kumpi jää. Ei kestä kauan. Ja meillä on näin kunnioittava sirkkelin voittaja. Hurraa! Nainen astaa simattaa lumekentällä. Ylösnousus. Kai meidän mestarit kuitenkin vielä kamppailevat keskenään. No todellakin. Katsotaan kumpi vie voiton. Kunniallinen vai kunniaton voittaja. Kunniallisen sirkkelin voittaja, ole hyvä ja astu areenalle. Kunniaton mestari, tule kohtaamaan tämä toukka. Vastia! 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 Minulla
haukkumiseesi, pissaamiseesi ja jonkinlaiseen huijaamiseesi. Minä kyllästyin sinun jo viime vuonna. Minä päätän nyt, että otetaan vielä viimeinen linja. Sinä päätät. Kyllä. Hei, otetaan viimeinen linja, tiedetään mitä se tarkoittaa. Näytetään Rastilan viimeinen linja. Näytetään niille sian kärsää. Mikä oli? Oletteko tavanneet jotain puskuja? Kyllä, koko ajan on niitä vastassa, ootko huomannut? Erikolla huomataan, että linjasi ei ole suora. Tää huomataan, että se on suora kahteen suuntaan, se on eri asia. Minusta tuntuu, että olette juoneet vähän liikaa simaa, sillä tuo ei ole suora linja tähtykään. Näytään kuinka se vastaa nuolen kärkiä ja tämä vastaa maalitaulun suoraan. Olisiko näet tämän? Kuinka se läpäisee teidän kilpimuurinne tuosta vain? Se on heti todettu kuolemaan asti. Kuolemaan asti! Voisit pitää huolta, että minä en jää jalkoihin. Voi kuule, pidä vaan itse huolta. Olet niin pitkällä kiinnosta siitä, kyllä sinä pärjää. Tuo oli aika muukkamaista suoraan linjan läpi. Mutta kieltämättä jälleen hyvin tehokasta vastassa. Haluaisin vielä liikkumista. Siellä pääsi viimeinen hopealauha poroten maahan. Voittajana seisoo jälleen. Tämä ei käy. Tämä on viimeinen nitti. Soturit, nouskaa ylös. Sinä Minulle ei alkaa huijaiksi, riittää. kun avaat pelin joka kerta uudestaan joukista. Minulle alkaa riittää. Miksi rastilaiset tulee tänne kunnioittamaan muka sotureiden taitoja ja taistelemaan meitä vastaan? Te kutsuitte meidät viimeiseen kaakkaan, me tulimme. Oma vikani, jos ette kestä sitä pieksentää. Selvä sitten. Antaa olla! Unohdetaan kunnia! Unohdetaan ikiaikaiset taistelusäännöt! No. Sinä kerjäsit tätä nenästäsi! Se on Freija-linja! Se on Freija-linja! Heittäkää sen! Heittäkää suojaa! Se on rajua! Se on uskomatonta! Meiltä jääköön viimeinen soturi pystyyn! Me tarjoamme mielellämme teille tervetuloa milloin tahansa. Kuten huomaat. Huomaa kauniisti putoaa hopeaa. Onko tää stand-up? Vielä yksi mäskelä on siellä. Katsotaan saako hän 4 putkeen oikein. Miksi rastilalaiset vain odottavat vuoroa? Taistakaa keskenään, ei tämä ole reilua. Meillä pidetään yhtä. Mutta kuten huomaat, meidän sotuimme yksi kerrallaan lahoaa. Tämä menee tarpeettoman jännittäväksi. Kuinka se menee? Se on Freija-linja myös Rastilan oma. Mennään sitten. Puolesti! Freija-linjan voittaja! Kirkkaasti Rastilan riveistä! Nouskaa ylös. Suosittelen teitä puhumaan henkilöstön noitanne kanssa tästä ylös jumppaamisestanne. Pitäkää huoli mäskä, että saatte omat varusteenne, josta tuntuu, että rastilalaiset vievät kaiken, mikä on kiiltävää. Eikös kaikki se, mikä taistelutantereiden jää kuolleiden käsistä, kuulu voittajalle? Puhuimme siitä, että voittaja saa viedä toisen kylän kunniaan loppuun asti, mutta tämä oli vasta toinen erä. Ai! No niin, selvä. Niin se maalilinja siirtyy kauemmas kuin Ingrid Kortin silmä omaistuussa. Kyllä. Kunniallisesti käymme erävoittoon, mutta soturit asettukaa rinkiin! Kohtaamme siis jälleen huomenna, Ingrid. Kyllä. En malta odottaa 3. selkäsaunaa perän jälkeen. Mutta meillä on ollut täällä aivan uljaita sotureita ympäri Suomen maan. Sitä ei voi kiistää kyllä kukaan. Meillä on ollut täällä Pirkankaarti!
Jönsel! Uomilan kaarti! Punainen ohikäärme! Vanajan kaarti! Harjun kaarti! Palkkakorpi! Virran vartijat! Kulttuurshir! Karavinisudet! Husqvarna! Ja Vanajan sudet! Lastilan airueena Eerik Ketunhäntä! Jyväskylän märkäkorvia kaitsevassa Ingrid Korpisilmä! Kohta pääsette ottamaan kuvia ja haistelemaan meidän suloista hikeämme tänne areenalle sotureiden kanssa. Kokeilkaa Mutta sitä kuinka ennen paljon miekka painaa kädessä. asettakaa numeronne valmiiksi. Nimittäin nyt soturin kiitos!